Joona. Joona, me tullaan sun perään! Joo. No niin, me mennään sinne kanssa. Aha. Me mennään. Aha. Mitä se lupailet? Ei ketään muita myös sieltä rikkattelua. Pekka vihollisteessa! Tuski oli yksi. Joku lähti pois siitä ainakin. Pekka! Tää ura! Sen toisessa päässä on vihollisia! Sen kaukana! Okei, okay, joo. Jaa, me tuu! Täytyy suojata vaan alue! Ampuuks seläs meitä? Okei! Okay. Joo, niin on. Ota vähän taas. Täytyy koittaa päästä sinne Ollille. Tulee tuolta tie yli. Ah, vittu! Lääkintä mies! Meidän jätkä, se on paljon tässä. Me lähdetään oikealle päin. No, siellä lähellä. Siellä toisella puolella jossain ilmeisesti. Joo, sen vieressä luultavasti on. En tiedä, ampuks meitä kyllä. Ampuks sää sinne päin, mä menen tuohon seuraavalle. Apuko? Ui vittu, mikä suo. Se on vähän uskon voi. Me tiedän omat suorituskykyni kyllä. No, eikä se. Okei, okay. Se meni aika hyvin. Hienosti. Aukes kanava, olikohan siulta. Joo, nyt lähti. Onko sun mitään hyviä elämäohjeita? Joo, irtokarkki. Irtokarkki saa elämän maistuu paremmalta. Näinhän se on. Siis kun me mentiin taas lopussa, niin siinä oli kolme tyyppiä siinä niin ryppäässä. Joo, kaksi meidän muuta tuohon kasaan. Ja... Joo. Niko ampui vissiin se kauimmaisen tuolla vielä. Mä en ole nyt yhtään. Onko sun lompakko tyhjänä? Ammut se 3-6 taas. Joo. Tää on kato työsuhde etuun. Full HD Vihtiön Experience. Joo. Sisäajo saman tien. Imas kiinni. Oi! Tää oli aseosumat.
Vittu et viuhuu, Pekka. No nyt me on ilman asetta ennen kuin päässää johonkin. Osu vasaseen vai? Osu, joo. Siinä väijytyks. Joo joo. Tää oli ainut tehtävä. Klassikko kysymys, painaako sinne? Ei näy. Sinne vilkku sitä me painoin. Saataanko Game Masterin? Varmaan pitää. No niin, Miika, terve. Kolmas lippuboksi ei toimi. Se vaihtui kyllä siniselle, mutta se ei vaihtu statuksessa siniselle. No niin, jes. Moi. Se on ilmeisesti tippunut verkosta pari tuntia sitten. Minä, oon tossa. Ihan siinä alla. Olispa kiva, kun olisi ase. Monelta aikaa? 26.04. Oi, oi, oi. No, lisäelämiä tästä. Voi vittu. Ai. En mä tiedä, oliko se oksa vai mikä napsi, kun mä olin täällä jonkassa. Kuuluu vaan napsi. No, omia. No niin. Sininen! Valmis. Back in. Joo, vihollisin kookoiltu. Oot se finaalis, Miro, vai? Et paikkaaks mie vai tota? No, eka siinä. Ai! Sitten ei taas ole. Haluuks aakkosi? Voimaa. Pitää nyt karkki ottaa. Sun jalka vaikka paranis tai jotain. Sun täytyy mennä hakemaan aseita. Sä et ole tunni olemaan aseita. Enkö mehän niin pitkään vielä. Kuvain ollut. Varmaan 40 minuuttia ainakin. Kuulen. Vittu, onks toi? Eikö se on matka? Jätin tässä matkalla tappelemaan. Ollaan kutosta käydä nyt katsoa, että oliko siellä vielä vihollista. Ollaan edelleen kolmosella. Aika lailla piirretettynä, mutta eipä tässä mitään. Kokeile vetää jaloista puu molemmilta puolilta. Vittu, sieltä sohii kyllä. No niin, hyvä. Mennään jo 2 minuuttia tässä saatana solmimiseen. Vois mitään makeutta. Vois mitään. Pääsit jieni sen hanuska pois. Aina pitäis ampua eka ite. Joo. Niin oli joku porukka, tos mä soitin, niin neloselle oli meinaat joku meillä porukka. Joo. Se on se sama. Mennäänkö näin kautta vai? Mennäänkö sitä mäkeä mynnytetty vielä? Ei, tähän jos jäi, niin. Onks keltana lähtenyt kotiin? Tulee kyllä. Teekö se horde nyt pitää ottaa koppi? No joo, olokaa. Jonkun mä näin sinisen tossa metäs, niin se sanoi, että keltasi olisi lähtenyt kohtuu paljon. Se Tomi vissiin tippui äsken. Tohlo! No tuolta tulee joku tilanne. Mitä? Airso. Se juossaa pakoon. No niin, me ollaan tää kolmospiste on nyt sinisillä hallussa ja pojat naputtaa sen kohta loppuun ja me lähdetään sitten nelosta kohti. Vähän luonnotonta kävellä kyllä näin tiellä tässä. Siellä on sinisiä. Sinisiä on kaikkialta. Jos otetaan joku keltainen ihan semmoseksi vanhan liiton vangiksi. Missä on keltainen? Sissilukolla puuhutaan johonkin. Hep! Kuitti,
Lääkintämiehelle lääkintämies! Osusko suhu? Tuli tuot kummu yli joku hirveä roikku. Mun maan kautta. Minuun osu käteen. Se oli tykistö. Paljonkin keuta. Hui. Tulipa lähellä. Lääkintämies! No jäädään vissiin vähän sumppu. Vähän. Tossa meni edellä. Tuli koppi edellä. Siinä meitä oli joku kuusi äijää yhdessä nipussa, joka kaikki vaan jäi. Tiputettiin joo, kyllä useampi äijä, mutta huvittavan näköisesti koko koppi täynnä äijä. Ja tosa. Noniin. Tässä oli vissiin aika paljonkin lääkittäviä. Ehkä me otan tämän kaveri sitten tästä. Oi. Oi. Ehkä mä tän palautan sitten. Ei sillä ole varmaan väliä. Okei, näyttää pahalta. Täältä vasuurissa vissiin kaikki omat tippunut. Niin. Oh shit. Vasemmalla vissi! Onks jo? Noni. Mitä tulee vihollis? Näätkö se? Koska mie en. Aa, sama! No se meidän elo ei pitkään ollut.